Valitsin motton Carpe Diem ja muijien kanssa et Carpe Dick. Nyt kun Aki lähti talosta, niin sinähän kaivataan tuoretta lihaa. Oikein kunnon chapina. Kassler astuu taloon, niin sehän on pelkkää pilluläti. Mitä muuta Kassler tuo taloon? Ainakin vittu hyviä etkoja, vittu hyviä jatkoja. Kun Kassler pääsee taloon, niin Royal Onellan myynti laskee aivan katastrofaalisesti. Siinä on Sedu vittu pian köyhäin talossa. No, mä oon jäntevä, raaka, tervejärkinen, mut sillä hyvällä tapaa tervejärkinen. Hullu, mut sopivasti hullu. Kyllä mä sen niin näkisin, että sanotaanko nyt näin, että Kassler tulee tyyppään jo kaikki sen muijat talossa. No mun ihana nainen on, että se on mallia, posliinia, et sillä on silikoonit ja ei oo mikään kuitenkaan niinku liian helppo, mut et kuitenkin antaa, et. No hei kopsii, ämmät, muijat. No sen lisäksi, että mä oon pelimies, niin mä oon todellinen herrasmies, että mä otan myös niinku ämmät huomioon, että mä sormetan ja avaan oven niille ja tällaista. Hän ansaitsee tän tilaisuuden päästä taloon. Äänestä. Kassutaloon! Ja Kassleri pääsee taloon, sitten nousee saletisti haloon, mami. Ei vittu, tätä ei todellakaan pistä sinne. Helme! Ei vittu.